Terve vain. Niin, tänä päivänä lähdetäänkin kohtapuoliin ajelemaan tuonne Kajaanin suuntaan ja olisi tarkoituksena käydä vähän hankkimassa uusia tarvikkeita tähän ampumaharrastukseen ja ensimmäisenä onkin tuonne aika varattu tuonne Kajaanin Prismassa on silmäasema, niin lähdetään näön tarkastukseen semmoiseen vähän erilaiseen. Varasin ajan semmoisen urheilunäön tarkistukseen ja tänä aamuna sieltä jo soittikin näön tarkastaja, että minkälaiseen harrastukseen sinä oot nyt lasia hommaamassa ja vähän kyseli alkutietoja, niin kerroin sitten sille, että tämmöistä haulikkoammuntaa harrastan nyt ja pitäisi vähän muutenkin näköä tarkistuttaa. On jo 2 vuotta mennyt siviililasien hommaamisesta, niin olisi tarkoitus tuonne radalle sitten ihan tommoset viralliset suojalasit hommata, niin siihen sitten vahvuudet tarvii, niin sitten ajattelin, että kun on tämmönen palvelu olemassa, niin käydäänpä siellä, niin katsotaan sitten ihan tuo näköhomma tuohon haulikkohommaan sitten niille suojalaseille, niin sitten niin kuin viimeisen päälle ja sinne lähdetään ensimmäisenä ja sen jälkeen lähdetään käymään AV:llä. Käydään ostamassa vähän kiekkopanoksia, on taas aika mukavasti sitä kulunutkin tuossa. Käydään siellä mutkan ja samalla siellä sitten kuulosuojaamia pitää vähän katsella, että minkälaista on tarjolla ja vähän on sinne ennakkotietoa vähän siitä katsellut, siellä on Sordiinin kuulevia kuulosuojaamia, niin lähdetään kahtomaan, onko siellä semmonen budjettiin sopivaa mallia, mutta kuitenkin, että ei lähdetä sitten liian paljonkaan nuukailemaan, koska nämä kuulosuojaimet pitää olla tuohon ammuntaan. Ja jos käyttävällä metästyksessä, niin ne pitää olla toimivat, että ei kannata ostaa sitten niitä ihan halappisjuttuja, että jokainen ampuja on vähän omanlainen sitten, että mikä profiili käypi mihinkin. Että täytyy vähän sillä testailla sitten niitä, että minkälaisia malleja on ja onko ne istuvia päähän ja mukavia käyttää. Ja sitten jos olisi tarkoitus, kun kävin työpaikan terveystarkistuksessa, niin siinä vähän sain moitetta, että on viime vuosina alkanut vähän kuulo heikentymään. Toki tietysti vähän työkin siihen varmaan vaikuttanut, mutta onhan se tuo metästyskin omanlainen juttunsa, 30 vuotta nyt sitä on harrastettu vähän yli, niin en ole käyttänyt kuulosuojaimia siinä, niin nyt ajattelin, että kun kerran harrastetaan tätä kiekkoammuntaa, niin jos löytyisi semmoset kuulosuojaimet, että niitä pystyisi oikeasti käyttämään myös metäällä sitten, niin olisi kyllä tosi hienoa. Täytyy tänä syksynä sitten kokeilla niitä sielläkin, mutta ensisijaisesti radalle nyt etitään sitten käypäset. Ja katsotaan, että varmasti riittää sitten kuulon suojaus niissä, että niitäkin on niin monenlaisia, että en oikein osaa itsekään sanoa, mutta kylläpä ne ammattimiehet siellä kertoo, minkälaisia siellä on ja minkälainen tuohon haulikkohommaan nyt sitten tarvitaan. Lähdetään vähän niitä tutkimaan. Sitten jos vielä jääpi aikaa, tänne on ratapäivä Kajaanissa. Lähdetään käymään siellä vähän ammuskelemassa iltapäivällä illasta. Alkaa muistaakseni, tänne on tiistai, niin taas 5 aueta rataa, jos ei ihan väärin muista. Täytyy siellä muutama kierros käydä vähän harjoittelemassa taas. Katsotaan, jos siinä jää kaikkien muiden kauppa-asioiden välissä, niin käyn vielä kahtamassa vähän radalle kenkiä. Mulla on ihan hyvät kengät, mutta saisi olla pikkusen jäykemmällä pohjalla. Osaako sitten semmonen tukeva, mukava ampua. Mut semmoista lähdetään liikenteeseen, niin katsotaanpa sitten, että minkälaisia tuotteita sieltä löytyy.